Hei, tervetuloa Alina idästä vlogin pariin. Tällä kaudella me tehtiin niin paljon, että kaikki ei mahtunut virallisiin jaksoihin. Ja siksi mä haluaisin täällä vlogissa näyttää teille muutamia poistettuja kohtauksia. Eli me oltiin siis Puolassa, siellä oli MM-kisat ja kaupunki oli aivan sekaisin futareista. Me yritin jututtaa niitä, mutta meillä oli hieman, sanotaanko, kielimuuria. Is it bad if the Poland loses? Poland loses. Poland doesn't lose. Never. Yes. Something, but not now. Now? No, it's Now not I'm going high. to. You're high. Yeah. I'm down. Hello. I drink beer and smoke weed. Yeah, I know. You want to smoke weed? No thanks. But thanks. Why? Well, I like Coke. I mean Coca-Cola. Okay. Mä meinasin sanoa, että mä tykkään vadelmista, mutta mä ajattelin, että se vadelma raspberry on niille liian vaikea sana. Seuraavaksi mulle tuli mieleen Coca-Cola. Hei, kakkoskauden kaikki jaksot on nyt Areenassa, eli jos sä et ole nähnyt, niin mene kattoo. Jos tykkäsit, niin peukkuu ja kommenttia ja kanavatilaukseen ja no, you know, ensi viikkoa. Paka paka!